Arvatkaa mitä. Ennen chapter 5 tulee kuukauden pituinen semmonen Tulee kuukauden pituinen semmonen chapter 1 mappi, season 5 mappi. Siinä käydään kuukaus niitä battlepasseja ja niin. Sitten me vastataan se chapter 5 ja sit tulee kaikki vanhat aseet takaisin ja sit kaikki nää 60% mapissa on vanhaa ja 40% nykyistä. Ja kaikki aseet sai vanhan äänensä niinku niin. Joo. Ja sit vielä en mä tiedä mitään muuta. Sit katsotaan sitten. Siinä aikakoneessa näkyy aika.